Tervetuloa uuden videon pariin. Viime videolla jäätiin siihen, kun hartsit jäi kotiin ja en päässyt kuijuttamaan tuota chaserin puskuria, mutta nyt aamulla otin sen mukaan. Eli puskuri on nyt kuidutettu, eli noita halkeamia, mitä tässä oli, niitä on täältä. Ja sitten tosiaan, kun tuo on kuivunut, niin ylimääräiset leikataan pois. Ja tänne reunoihin on kans sitten vedetty kuitu, kun oli vähän halki. Se on nyt mukava, kun sai ton edistettyä ja sitten kun toi on kuivunut, leikattu reunat auki, viedä sitten tonne Espoon Juvamalmille, Espoon Autokorin Serviselle noi osat ja he saavat hoitaa sitten niihin maalit päälle. Mukavasti lähtikin tää helmikuun nyt käyntiin. Asiakas tuossa kävi kattelemassa autoa ja matkaan tarttui sitten 350 GT Skyline ja se lähti kohti Hämeenlinnaa. Mä käyn nyt himassa syömässä, Inka vääntää parhaillaan tortilloja. Käyn nopea syömässä ja tuun backiin. Mun tulee tänään asiakas sitten tätä Altezan Gitaa kattelemaan Tampereelta. Ja katsotaan, meneekö sitten matkaa kanssa. Hetken aikaa lähistöllä asioilla, eli käy syömässä. Tosiaan Altezaa tulee tuossa lähemmäs kello 6 kattoon ja mun tulee 5 aikaa asiakas näyttää Talpardia, jonka mahdollisesti sitten ostaisin tuohon myyntiriviin. Jere vanha yksilö, muistat kyllä Jere Hyvinkäältä ja kuka tuossa viimeksi just hiljattain auttoi ton Skylinen. Skylinen kanssa, niin Jere vanha yksilö on kyseessä. Se olisi sitten mahdollisesti ajatus ostaa tähän omaa myyntivarastoon. Niin katsotaan, tuleeko siitä kaupat ja saadaanko se sitten tähän myyntiriviin. Avaimet on, puhelin, lompakko, kaikki on tuo ja hetken aikaa käydä kotona. Huikeet 900 metriä kotiin. On tää paljon mukavampaa, mitä tuossa joskus aikaisemmin tuli suhattu 50-60 kilometriä per suunta. Tänään Inka kotona lasten kanssa, kun on toi lakot meneillään, niin pyydettiin, että lapset vois olla kotona. Hei, Venkku tekee jotain ruokaa. Niin ne lätyt vaan uppos naamaa ja nyt tosiaan tonne töihin takaisin päin, niin hyvissä ajoin sitten paikan päällä. Vähän rupeaa olemaan liukkaat kelit, mut kiva kun vähän sulaakin. Siitähän tarttukin asiakkaalle tää Altezan Gita matkaa 2700 GE moottorilla ja oikein tyylikäs kokonaisuus. Toi oli välitysmyynnissä ja se lähti nyt eteenpäin. Erityisen iso kiitos asiakkaalle ja onnittelut uudesta autosta. Ja hei, jos sulla on joku JDM-auto ja oot miettinyt auton myyntiin, otahan yhteyttä, katsotaan saataisko välitysmyynnillä auto tänne myyntiriviin ja myyty se eteenpäin. Tällä hetkellä olisi täällä toimipisteellä aika paljon tilaa, eli pystytään ottaa useampia autoja tuohon myyntiin. Täällä päässä tosiaan teen sitten pesut ja tarkistuksen, myyntiesittelyvideon ja kaikki mitä tarvii tuohon myyntiin saattamiseen. Pystyn ottaa sitten vaihtoautot myös ja kaikki tuommoiset kuviot, niin ihan rohkeasti vaan yhteyttä, niin kevät lähenee ja otan ihan mielellään. Ja tähän Gitaa tuli myös tosiaan vaihossa tämmönen Hyundai i40. Tää menee suoraan yhteistyökumppanille eteenpäin, ei jää tohon omaa myyntiriviin. Pystyn ottamaan myös tosiaan nämä euroautot vaihossa, koska saan ne sitten eteenpäin kumppaniliikkeellä. Tosiaan tää Alphardi nyt on saapunut tänne myyntiriviin ja on muuten siisti yksilö. Löytyy 2 renkaat, panteet, helmiäis musta, lohkolämmitin sisähaarotuksella, tupla kattoluukut. Tää on seitepaikkainen, löytyy tunnelmavalot ja tää on todella kattavasti huollettu. Mä tilasin tähän takapuslat, niin ne mä vaihan kun saapuu. Ja sitten apulaitehihnat vielä tilasin. Niin sitten vielä tuore leima, niin siinä on kaikki puoli. Kyllä mieluinen peli. 3-litrasella V6 ja 4-vetonen. Näitä ei ihan joka päivä oo tuolla myynnissä. Huomenna vielä sisältä siistiä toi, ottaa esittelyvideo ja kuvat, tiputtaa sen netin puolelle. Eipä sen enempää nyt ton osalta. Jos kiinnostelee, niin otahan yhteyttä, katsotaan tarkemmat kuviot.
konepelti olisi nyt irrotettu ja etupuskuri olisi kuidutettu ja olisi ajatus nyt viimeistään huomenna tai ylihuomenna tiistaina viedä ne sinne Espoon autokoriserviselle työstettäväksi, niin saa noilta osin sitten kans etenemään. Mutta siitä on nyt pelti irrotettu. Ja Chaserista otin pukit alta pois ja se on nyt ekaa kertaa sitten näiden vanteiden ja renkaiden päällä. Ja mun mielestä istuu oikein hyvin ja tarvittaessa pystyy renkaalla tai pienellä lätyllä vielä pelaamaan ja on varaa tiputtaa. Mutta katsotaan mikä se todellinen korkeus ja vanteiden niinku fitmentti tulee sitten loppujen lopuksi olemaan tähän autoon, mutta oon oikein tyytyväinen ja siitä nyt näkee vähän pikkuhiljaa tätä kokonaiskuvaa. Kaikkea pientä mulla on vielä tehtävää, toi röökiränni heittää tänne puolelle paikolleen. Näitä reunoja tuolta teippailla, niin ei näy sitä vanhaa väriä sieltä. Ja sitten noi takavekahvat tehdä. Ja on tässä semmoista kaikkea pientä, uudet sivuvilkut pitää tilata. Mut hyvällä mallilla on. Olen erityisen tyytyväinen, että mitä tahtia tää nyt saatiin tähän kuosiin. Ja tähän olisi sitten ajatus sitä liveryä lähteä miettimään kanssa, että mitä siihen kylkeen voisi tulla. Saataisiin vähän samaa tyyliä, mitä Inkalo on. Innolla jään odottamaan, että mitä tästä oikein tulee. Saavuin nyt tänne Espooseen Juvan Malmille, Espoon autokoriserviselle. Ja mulla on nyt toi auton puskuri ja konepelti mukana. Ja mä jätän ne nyt tänne maalattavaksi. Ja tuun hakemaan sitten, kun ne on valmiina noudettavaksi. Eli siinä on puskuri ja siitä on kuidutettu nyt noi kaikki. Ja sitten maalari hoitaa loput sitten noilta osin. Tuosta menikin sitten eilen kaupaksi toi keltainen BB ja sitten toi neliveto Extra, eli joka oli tuossa myyntirivissä. Japanin päästä taas illalla vähän katsella autoja, että jos sieltä jäisi jotain sitten tänne Suomen päähän tulemaan. Ja katsotaan, rahtien hinnat on noussut ihan älyttömästi. Oli tuossa aikaisemmin semmoinen 3 000 kontti, niin tällä hetkellä saa maksaa 6 000 kontista. Ei auta valitella, vaan välillä käy näinkin ja siihen on jollain tavalla myös sitten jatkossa varaa. Mä lähden tästä nyt kotiin päin. Mun pitää ollut niin paljon kaikkea tekemistä ja tänään pitäisi aloittaa editoimaan tätä videoa. Ja ois Chaserin parissa tekemistä. Nyt sai onneksi ton konepelin ja puskurin vietyyn, niin siltä osin hommat etenee. Ja katsotaan sitten kun haetaan, niin päästään niitä sitten teippaamaan. Ja et kaikkea tuommoista pientä olisi tuolla tallipuolella vielä väännettävää, mutta kyllä sitä ehtii kanssa. Nyt mä oon täällä tallin puolella hetki aikaa vääntänyt ja kaikkein pientä nyt tässä on aikaiseksi. Eli täältä puolelta nyt on oven kahva teipattu, se on laittu paikalleen ja tuolta reunat on sitten tosta ovesta teipattu. Eli ei näy sitä alkuperäistä väriä sitten tuolta, tai se väri mitä siinä oli aikaisemmin. Siltä osin on tää ovi tehty. Nää listat tänne alle vielä laittaa paikalleen. Siellä on nää alkuperäiset kiinkeet osittain rikki, koska ne on niin haarastuneet muotiklipsit, niin tää puoli rupeaa näyttää jo aika hyvältä. Tummennukset otin pois, ne oli aika tummat, mä haluan miedommat kalvot tänne, niin sitten kun se saa tästä ulos, niin mulla on ajatus semmoset ihan miedot tummennukset tänne takalaseihin laittaa. Ei tuu enää semmoset 5% tyyliä sinne taakse. Niin joo, ne tuli sitten otettu sieltä. Gutsepinyssin Anssin kanssa juttelin ja oli toiveena, että mä saisin tähän customin liveryt aikaiseksi. Ja nyt ois taas pyyntö teiltä, että jos mitenkään haluatte jeesaa, niin koitetaan saada Gutsepinyssin Instagram-tilille 7000 seuraajaa täyteen. Siellä oli nyt joku yli 6000, niin käykää ottamassa Instagram-tili haltuun. Siellä kaikkea teippaukseen liittyvää ja sen semmoista, niin erityisen iso kiitos, jos pystyt jeesata. Ja jos saadaan tavoite täyteen, niin mä lupaan, mä laitan jonkun arvonnan kanssa pystyy joku tuotepaketti ja teen apua mä nyt kaipailen, niin saatais vähän samanlaista kuosia mitä Inko Markissa on. Eli Maksim sitten varmasti suunnittelis kans sen tähän. Tää aikaisempi liveri oli Maksimin käsialaa ja Inkan Markissa oleva liveri on sitten Maksimin tekosia ja joo, ite mä sitten totta kai teippaisin, mutta te voitte auttaa mua nyt, niin saatais tähänkin mahdollisesti nyt kevääksi sitten liverit kylkeä. Nyt rupes olemaan video aika lailla pulkassa ja erityisen iso kiitos kun katsoit videon tänne loppuun asti. Heitä kommentti jotain, jos jää jotain miele päälle ja tykkää videosta, jos tykkäsit ja hei kanava tilauskaan jos pahitteeks. Kevät lähenee, kiesit edistyy ja uusia tulokkaita Japanin päästä tulee ja kaikkea siis
on tulossa. Hei, me nähdään taas ensi videon parissa. Se on täältä erästä. Morjes!